Gridfare on ohjelmisto, jonka ideana on tehdä hinnaston suunnittelusta helppoa ja luotettavaa. Ohjelmiston laskenta perustuu suoraan käyttöpaikkakohtaisiin kulutustietoihin, joita vasten voidaan kokeilla eri hinnastoja ja laskea näistä syntyvät tulot. Hinnastoa suunnitellessa voidaan siis heti nähdä, millä tavalla hinnaston muutokset vaikuttavat esimerkiksi liikevaihtoon, eri asiakkaisiin, pysytäänkö Energiaviraston korotuskaton alla ja kuinka edullisia tuotteet ovat suhteessa toisiinsa. Ohjelmisto tekee siis tästä aiemmin monimutkaisesta ja hitaasta laskennasta helppoa ja luotettavaa. Verkkoyhtiö voi perustaa hinnoittelunsa tarkkaan ja läpinäkyvään laskentaan, ja mikä tärkeintä, käyttää rajallinen aikansa itse hinnaston kehittämiseen. Katsotaan sitten, miltä ohjelmisto näyttää. Ohjelmisto asennetaan paikallisesti tietokoneelle ja sille ei tarvitse rakentaa mitään rajapintoja. Tiedot tallennetaan tiedostoon, joka muodostaa oman ennustemallinsa ja jonka avulla voidaan joustavasti tehdä suunnittelua. Avataan nyt tässä kuvitteellisen esimerkkiyhtiön malli. Nähdään, että tänne on viety sisään tiedot käyttöpaikoista ja sopimuksista, eli tieto siitä, mikä tuote käyttöpaikalla on kulloinkin ollut käytössä. Ohjelmistoon määritetään myös tiedot hinnastoista, eli nykyinen hinnasto ja yksi tai useampi suunniteltu hinnasto. Näille on sitten listattu tuotteet ja kunkin tuotteen hinnat ja hintojen määritelmät. Nyt laskentaan tarvitaan enää kulutustiedot. Kulutustiedot ovat tietenkin alun perin tunti- tai varttitasolla, mikä on haastavaa nopean laskennan kannalta. Tässä on nyt esimerkiksi meidän kuvitteellisen esimerkkiyhtiön kulutustiedot. Tällä yhtiöllä on noin 10 000 käyttöpaikkaa, mikä tarkoittaa noin 100 miljoonaa tuntitietoa ja luokkaa noin 5 gigatavua dataa vuodelle 2024. Gridfairissa tämä datamäärä tiivistetään niin, että ohjelmisto summaa nämä tuntitason tiedot kuukaustasolle, käyttäen niitä samoja aikaikkunoita ja tehomääritelmiä, joita käytetään hinnastoissa. Eli yhtiön tarvitsee ensin viedä kulutustiedot ulos omasta tietojärjestelmästään, missä tahansa tekstipohjaisessa muodossa, ja ohjelmisto voi sitten kerätä tästä tietomassasta kaikki tarvittavat kuukaustason tiedot. Ja katsotaan nyt, miltä nämä kuukaustason tiedot näyttävät. Eli jos otetaan käyttöpaikka, jolla on tuotteena kausisähkö, niin nähdään nyt, kuinka paljon kulutusta tällä käyttöpaikalla menee kesähinnan alle, talvipäivän hinnan alle ja talviyön hinnan alle. Ja katsotaan seuraavaksi, mitä tapahtuu, jos muutamme näitä hintamääritelmiä, kun meidän uusi hinnasto astuu voimaan heinäkuussa 2025. Oletetaan, että haluaisimme silloin muuttaa kausisähkön talvipäivän ja talviyön määritelmää. Sanotaan vaikka sillä tavalla, että talvipäivän viimeinen tunti olisi 21 ja talviyön ensimmäinen tunti 22. Nyt ohjelmisto pyytää rakentamaan kulutustiedot uudelleen ja kerää sitten tiedot sekä uudella että vanhalla määritelmällä ja vaihtaa niiden välillä, kun uusi hinnasto astuu voimaan. Ja sama logiikka pätee myös tehohintoihin, joille ohjelmisto kerää määritelmien mukaiset tuntihuiput kulutusdatasta. Voidaan esimerkiksi katsoa PJ-tehosähköä, jossa laskutettava pätöteho on nyt määritetty niin, että katsotaan viimeisimmän kuukauden 3 suurimman tuntikulutuksen keskiarvoa. Ja näistä ohjelmisto on sitten laskenut tehon kullekin käyttöpaikalle.
Muutetaan laskutettavan tehon määritelmää uudessa hinnastossa nyt niin, että katsotaankin viimeisen 3 kuukauden suurinta tuntikulutusta. Ja tehdään sama myös loistehon otolle. Ja nyt ohjelmisto laskee tuntitiedoista tämän uuden käyttöpaikkakohtaisen laskutustehon heinäkuun 2025 jälkeen. Näin ollaan siis nähty, miten noin 5 gigatavun tuntitason kulutustiedot saadaan jalostettua 3 megatavun kuukausitason malliin, jossa voidaan nopeasti laskea hinnoitteluun liittyviä asioita ja kaikki menee edelleen eurolleen oikein. Meillä on siis kaikki tarvittavat tiedot itse liikevaihdon laskemiseen. Eli voidaan avata täältä raportti, johon ohjelmisto laskee siirtomaksuista saatavat tulot. Tässä nähdään nyt kaikki meidän 10 000 käyttöpaikkaa ja miltä heidän kuukausitason laskunsa näyttävät ennen veroja. Ja yhteenlaskettuna nähdään, että niillä kulutustiedoilla, mitä veimme ohjelmistoon, ja niillä hinnastoilla, mitä tänne määritimme, niin vuonna 2024 liikevaihto olisi noin 10,5 miljoonaa. Ja kun mennään vuosien 2025 ja 2026, niin liikevaihto kasvaa hieman, koska 1. heinäkuuta vuonna 2025 meillä astuu voimaan uusi hinnasto, jossa muutimme hintojen määritelmiä. Tehdään nyt muutoksia myös itse hintoihin. Eli palataan vaikka kausisähköön ja oletetaan, että talvipäivän hinta nousee 10 senttiin ja muiden ajankohtien hinta 3 senttiin. Ja sitten näemme heti, mitä tämä tarkoittaisi liikevaihdon kehitykselle. Voimme myös tehdä oletuksia siitä, miten itse kulutukset ja tehot kehittyvät. Eli vuosi 2024 perustuu nyt suoraan toteutuneisiin kulutustietoihin, mutta mitä tapahtuu sen jälkeen? Tällä kehityssivulla voimme tehdä oletuksen, että kulutus ja tehot kasvavat vaikka 2% verrattuna vuotta aiempaan kuukauteen. Ja näemme taas heti, mikä on vaikutus liikevaihtoon. Näin voimme siis ennustaa, miten liikevaihto kehittyy kulutuksen ja hinnanmuutosten perusteella. Katsotaan seuraavaksi, miten voimme tarkastella hinnanmuutoksen vaikutusta meidän asiakkaisiin. Eli avataan raportti, josta nähdään, miten käyttöpaikkojen laskut muuttuvat uuden hinnaston myötä verrattuna tilanteeseen, jossa oltaisiin jatkettu vanhalla hinnastolla. Ja otetaan myös mukaan sähkövero ja ALV, koska haluamme nyt ymmärtää muutokset nimenomaan asiakkaiden näkökulmasta. Ja katsotaan tässä vaikka käyttöpaikkaa, jolla on kausisähkö tuotteena. Ja nähdään, että tämän käyttöpaikan vuosimaksut nousevat 344 eurolla, eli noin 15%. Ja jos katsotaan ylätason summia, niin nähdään, että kaikilla kausisähkön käyttäjillä laskut nousevat yhteensä 215 000 euroa, eli noin 10% keskimäärin. Ja voidaan myös katsoa muutosta meidän omasta näkökulmastamme ennen veroja. Ja tässä nähdään, että muutosten seurauksena liikevaihtomme nousee 185 000 euroa verrattuna tilanteeseen, jossa vanha hinnasto jäisi voimaan. Tehdään tässä välissä muutoksia myös muihin tuotteisiin. Aloitetaan siitä, että muutetaan päivän ja yön määritelmät samaksi kuin kausisähkössä. Ja nyt koska muutimme hintojen määritelmiä, niin ohjelmisto pyytää meitä rakentamaan kulutustiedot taas uudelleen.
Muutetaan sitten vielä hintoja. Nyt nähdään, että muutokset johtavat noin 1 000 000 euron lisäykseen liikevaihdossa, joka tarkoittaa noin 9% keskimääräistä korotusta. Nähdään kuitenkin, että ohjelmisto tekee meille myös huomautuksen. Hinnasto rikkoo korotuskattoa. Eli ohjelmistossa on mukana myös Energiaviraston määrittämät tyyppikäyttäjät ja niiden kulutustiedot. Ja aina kun teemme muutoksia hinnastoihin, niin ohjelmisto seuraa pinnan alla korotuskaton toteutumista ja antaa hälytyksen, jos se ylitetään. Katsotaan, millä tavalla korotuskatto menee rikki. Ohjelmisto laskee kullekin tyyppikäyttäjälle, mikä on edullisin tuote vanhalla hinnastolla ja edullisin tuote uudella hinnastolla. Näiden perusteella lasketaan maksut ennen ja jälkeen ja katsotaan, ylittääkö muutos 8% rajan. Suurimman ylityksen näyttää tuottaman PJ-tehosähkö, eli aloitetaan hintojen tarkentaminen siitä. Lasketaan vaikka energiamaksuja hieman. Ja nyt nähdään, että ollaan tämän osalta alle korotuskaton. Muissa tuotteissa voidaan taas kokeilla laskea perusmaksuja. Nähdään, että kaikilla korotuskaton ylittävillä tyyppikäyttäjillä on sulakekokona 3x25 tai 35. Lasketaan siis vaikka näitä perusmaksuja hieman. Näin päästään siis korotuskaton alle ja nähdään, että hintojen tarkentamisen jälkeen liikevaihdon muutos on 722 000 euroa eli 6,8%. Näin ohjelmisto on siis auttanut meitä ymmärtämään, miltä hintojen muutokset näyttävät meidän asiakkaille ja EV:n tyyppikäyttäjille. Näimme myös, kuinka helppoa hintoja on hienosäätää kohdalleen tästä näkökulmasta. Katsotaan viimeisenä vielä yhtä ohjelmiston tarjoamaa lisänäkökulmaa, eli tuotteiden keskinäistä tasapainoa. Kun muutamme tuotteiden hintoja, niin meidän on tietenkin myös tärkeää ymmärtää, kuinka edullisia tai kalliita tuotteet ovat suhteessa toisiinsa. Ohjelmiston avulla voimme onneksi suoraan nähdä, mikä olisi edullisin tuote kullekin käyttöpaikalle uudella hinnastolla. Ja otetaan myös mukaan sähkövero ja alvi, jotta näkisimme tilanteen asiakkaiden näkökulmasta. Ja näemme, että esimerkiksi tällä käyttöpaikalla, jolla on tuotteena yleissähkö, olisi edullisempi vaihtaa yösähköön, jolloin se säästäisi 322 euroa vuodessa. Ja koko verkon tasolla säästö olisi 411 000, jos kaikki vaihtaisivat heille edullisimpaan tuotteeseen. Tämä tarkoittaisi noin 2,3% kaikista maksuista. Katsotaan tätä laskelmaa hieman eri näkökulmasta toiselta raportilta. Eli tässä nähdään pystyakselilla käytössä oleva tuote ja vaaka-akselilla edullisin tuote. Taulukon luvut taas kuvaavat, miten käyttöpaikat sijoittuvat näille akseleille. Esimerkiksi nähdään, että meillä on noin 1400 kausisähkön käyttäjää, mutta näistä vain 404 kausisähkö on uudessa hinnastossa se edullisin tuote. 963 käyttöpaikan taas kannattaisi vaihtaa yösähköön. Yritetään parantaa tätä tasapainoa hieman. Nostetaan yösähkön päivähintaa.
Ja nähdään, että tämä auttoi. Eli nyt useimmille kausisähkön käyttäjille se olisi taas edullisin tuote. Meillä on kuitenkin epätasapainoa vielä yleissähkön ja kausisähkön välillä. Eli useimmille yleissähkön käyttäjille olisi uudessa hinnastossa edullisempaa siirtyä kausisähköön. Lasketaan siis hieman yleissähkön hintaa. Ja nähdään, että tämä parantaa tilannetta suhteessa kausisähköön. Mutta näemme samalla, että yleissähkö on liian edullinen suhteessa yösähköön, eli kokeillaan vielä nostaa hieman perusmaksua. Nyt tuotteet ovat paljon paremmin tasapainossa keskenään, ja nähdään, että valtaosa käyttöpaikoista on heille sopivimmalla tuotteella. Tässä esittelyssä ollaan nyt nähty, kuinka helppoa ohjelmistolla on suunnitella hinnastoa ja varmistaa, että kaikki muutoksiin liittyvät reunaehdot täyttyvät. Eli kertauksena voimme tehdä muutoksen hinnastoon ja nähdä heti, miten se vaikuttaa liikevaihtoon. Näemme myös, miltä muutos näyttää meidän eri asiakkaille ja miten hyvin pysymme korotuskaton alapuolella. Lopulta voimme vielä varmistaa, että tuotteet ovat keskenään tasapainossa. Ja kaikki tämä on helppoa ja nopeaa. Voimme siis luotettavammin löytää sellaisen hintarakenteen, joka palvelee meidän verkkoa ja asiakkaita parhaalla mahdollisella tavalla ja vastaa esimerkiksi verkkopalvelumaksujen harmonisointiin liittyviin vaatimuksiin.